Tervetuloa. Mä annoin kertoa itselleni tuossa tauolla, että 76. Pojat, kädet nappulalle, nyt mennään. Onko hydrofoni soitin? Jari? Ei ole. Mikä se on muuten? Se on ääneisliitto, mutta en osaa muuta. Aha. No, joka tapauksessa saat siitä hyvästä numeron 41. Se on nimittäin laite, jolla harjoitetaan vedenalaista kuuntelua. Sillä kuunnellaan esimerkiksi sukellusveneitä. Ruotsalaiset on käyttänyt paljon hydrofonia viimeisinä vuosina. Minkä rock-yhtyeen konsertissa Salman Rushdie esiintyy 9. elokuuta 1993? Jari, Rolling Stones vai U2? U2. Pitää paikkansa. Numero 26. Missä SM-joukkuessa Jallu Rantanen pelasi jalkapalloa kaudella 93? Vesku. Finnairin palloa. Pitää paikkansa. Numero 4. Kuka kirjoitti näytelmän Kullervo? Vesku. Aleksis Kivi. No juu, esikoisnäytelmä vielä. Numero 32. Melkein sanoisin, että jos ei tuota tiedä, niin no juu, jääköön sanomat. Kenen suomalaisen kirjailijan teos on Luodin kestävä luutnantti? Vesku. Lasse Lehti. Sekin pitää paikkansa. Hei herrat, kuulkaas nyt. Veskuhan menee hirmuvaihteella voittoon tässä kohta. Numero 33. Nyt ryhdistäydytään. Kenelle Suomen näytelmäkirjailijaliitto myönsi Lea Vuolijoki-palkintonsa elokuussa 1993? Turkka vai kylätasku? Jari? Kylätasku. Pitää paikkansa. Numero 44. Kuka oli USA:n asevoimien komentaja ennen Shakasvillea, Panu? Oliko se Warren Christopher vai Colin Powell? Colin Powell. Pitää sekin paikkansa. No hyvä. No nythän tähän tuli ryhtiä. Numero 23. Minä vuonna vihreät puolue hyväksyttiin puolueen rekisteriin, Vesku? 85. 88. Kun Kanada 14.6.1993 sai uuden naispääministerin, niin monesko naispääministeri hän Kanadan historiassa oli, Jari? Toinen. Ensimmäinen. Aijaa. Joku saattaisi sanoa, että luojan kiitos, mutta minä en sanonut niin. Minkä maalainen arkkitehti ja taidekriitikko Gustav Strengel oli? Vesku. Suomalainen. Pitää paikkansa. Numero 2. Nimittäin vielä tuo äskeiseen palatakseen, kyllä naispääministerit ihan pääsääntöisesti on aika hyviä päätöksiä tehnyt, paitsi ehkä toi Britannian rouva Thatcher. Kuka toimi Suomen pääministerinä 32-36? Panu, oliko Kivimäki vai Rangel? Kivimäki. Pitää sekin paikkansa. Numero 37. Mikä sota käytiin 1861-65, Panu? Oolannin sota, Yhdysvaltain sisällissota vai 30-vuotinen sota? Yhdysvaltain sisällissota. Sekin on totta. Hyvä. Numero 21. Kenen poliitikon erityisavustaja Max Mikkelsonista tuli lokakuun 93 alusta? Milkka Suominen. Joo, se on ihan totta. Kyllä Vesku on kirjansa lukenut selvästi. Numero 3. Kuka kirkollisen elämämme vaikuttajista täytti 70 vuotta 16. elokuuta 93? Wikström vai arkkipiispa Johannes? Panu. Johannes. Arkkipiispa Johannes on oikea vastaus. Numero 38. Kellot kilkkaa, se tarkoittaa sitä, että kotipeli lähestyy loppuaan. Ja nyt se on sitten taas Marika, joka suorittaa numeron luentaa. Ole hyvä. Kiitos. Kotipelin numerot ovat 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 31, 32, 33, 35, 37, 38, 41 ja 44. Mahdollisia voittajaehdokkaita on löytynyt 68 kappaletta. Kiitos, Marika. Onko, pojat, pohjoinen kääntöpiiri krabun vai kauriin kääntöpiiri, Jari? Kauri. Kyllä se krabun on. Kummassa eläimen ruumiin lämpötila on alhaisempi, talvi unessa vai talvi horroksessa, Panu? Horroksessa. Joo, sekin on totta. Numero, mikä sieltä tuli? 22.
Marakas on musiikkisoitin. Onko se rumpusoitin vai helistin, Vesku? Helistin. Helistin pitää paikkansa. Numero 34 ja Megavisan voitto Veskulle. Onneksi olkoon. Hienoa, Vesku. Ja minäpä luovutan puheenvuoron tästä vaiheessa nyt sitten Marikalle. Ole hyvä. No niin. Onneksi olkoon, Jari, se meni ihan hienosti. Kiitos, kiitos. Siinä on sitten Megavisa-pelissä, tämä on sitten, jossa Jukkiksenkin joskus sitten voittaisi tässä. No. Tietoviisaudessa. Ja onneksi olkoon Panulle myös. Kiitos. Ja siinä on Megavisa-peli. Kiitos. Ja onnea sitten voittajalle, se oli oikein hienosti. Kiitos. Kiitos. Panu ja Jari, oikein paljon kiitoksia, että olitte meidän seurana täällä. Mä toivotan kaikkea hyvää teidän elämään. Vesku, sulle myös paljon onnea, mutta sen lisäksi tuli 1000 markkaa rahaa ja palkinto, joka on... Otetaan vaikka tuo televisio. Televisio on sinun, ole hyvä. Ja nyt painutaan, kuulkaa, saman tien Veskun kanssa sitten megabonusvaiheeseen sinne loppuun, katsomaan kuinka siellä käy. Welcome, sir. Sitä on nyt, kato, rintamasuunta tonne, että voi esitellä itseään koko Suomen kansalle. Kerros paljon, mitä oot päättänyt panna panokseksi? 700. 700 on niin kuin selvästi keskiarvoa parempi sijoitus, niin että me kyllä on sitä mieltä, että syytä antaa pienet aplodit Veskulle tästä hyvästä. Ei ole mikään vellihousu tämä meidän Vesku, selvästikään. Ole hyvä, mene sinä tuonne, mä menen tänne. Ja nyt pannaan nuo kotipelin palkinnot, peitetään numeroilla. Nyt ne vaihtaa siihen paikkaan, sinä sanot numeron. 7 alta löytyy jotain jännittävää, vaan mitä se on, sitä emme tiedä vielä. Mutta tiedämme sen. Nyt se on nimittäin pölynimuri. Jipii! Vautsi vau! Nyt kannattaa panna koti siistiksi. Paljon onnea kotipelin voittajalle. Hienoa. Nämä numerot pois toiset tilalle. Käytettävissäsi on ruhtinaalliset 40 sekuntia. Rakentaaksesi tuonne suoraan, vaakaan pystyyn tai vinottain, vastaamalla oikein minun esittämiini kysymyksiin. Jos tulee väärä vastaus, silloin täytyy vaihtaa suuntaa, koska viimeksi huudettu numero ei ole voimassa. Aikaa 40 sekuntia, panos 700 markkaa. Onko jotain, jonka haluaisit tarkentaa? Ei ole. Puhu selkeällä ja kuuluvalla äänellä, se on tässä vaiheessa tärkeää. Jep. Sillä hetkellä, kun sinä sanot ensimmäisen numeron, meidän kellomme alkaa käydä. Oikein paljon onnea. Ole hyvä. 6. Millä nimellä entinen Pohjois-Rodesia nykyisin tunnetaan? Angola vai Sambia? Angola. Väärin. Numero? 7. Onko sarkasmi synonyymi älykkyydelle? Ei ole. Oikein. Numero? 3. Mitä yhtiötä Pertti Voutilainen johti ennen Kansallispankkia? Metalliala pörssiyritys. Raute. Väärin. Numero? 4. Elämältä kaiken sain. Kuka niin lauloi? Danny vai Pepe Wilberi? Pepe Wilberi. Oikein. Numero? 10. Onko analogia loogisuutta? Kyllä. Väärin. Numero? 8. Onko Egypti Välimeren rannalla? On. Numero? 12. Millä nimellä täysikasvuista urosporoa kutsutaan? Aha, se menikin jo. Voi himskarti vieköön. No. Mut jäihän sinne vielä, niin kun, nyt just se pääsee rälläämään vielä tämän laivalla, eikö niin? No. Ja 3 upeata palkintoa, eli koko suora kotiin. Se on hienosti. Haluatko laittaa terveisiä? Joo, Valtterille, Veeralle, sitten Saaralle, Pinjalle, sitten laitetaan vielä Turkuun, Makelle ja Hankolle. Ja nyt mä luulen, että meidän Marika haluaa sua onnitella kans vai mitä? Joo, se oli ihan hienosti meni. Joo. Vaikka et... Vaikka ei rahaa tullut. Niin, ihan niin. Ja nyt kuulkaa ihmiset, katsokaa tarkkaan nyt meidän Marikaa. Marikaa voi myös äänestää meidän... Marikan numero tulee tähän meidän ruutuun ja siitä voi sitten äänestää Marikaa. Te näette Marikan vielä toisenkin kerran tässä Megavisassa, niin sit voitte tehdä lopulliset päätökset. Nyt me sanotaan Marika ja Vesku ja Jukkis. Okei, hauskaa illan jatkoa teille MTV3-kanavalla, vai? Jep. Jep. Hei hei! Hei.